Tin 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 tin. Haisee! Tää on Valto! Tarvitsee jääkaappi! Tarvitsee jääkaappi! Tarviiko mä jääkaappi? Niin! Mulla on jääkaappi. No mie tuu viemään se pois sitten! Unkka hei! Mihin mä sitten murvotan? Kaappiin! Mie vien sun jääkaapin pois, et sie tarvii! Tarvin mä. Eikä tarvi, mä tuun viemään se pois! Kuka siellä on? Täällä on Valto! Valto! Aalto. Eikö se tiedä Valto? Mä matovaltassa vai? Ei mitään matovalta. Ei mä missään popedassa oo! Kuka vittu se? Valto Palmu! Et sä tiedä Palmu Valtoa? Kuka? Palmu Valtoa! En kyllä tiedä, harmi. Ja ajaa sillä Corollalla! Et se ei muista miuta! Minulla on semmoset liekit siinä kyljessä! Mitä vittua? Sanoppa uudestaan. Kyljessä on liekit! Kenet liekit? Liekit on minun Corollan kyljessä! Ai riekit? Liekit! Kenen? Liekit, tiedätkö nää? Ai haapovelta. Siis minun auton kyljessä on liekit! Ai liekit? No niin! Nyt sä tiedät minut! Eikä. Siis mitä helvettiä? Nyt et tiedä. Mä oon kanssa tuolla Terkassa ollu. Kuka siellä on? Valto! Kuka? Valto! Kuka? Valto! Mikä? Palmu Valto! Ai täällä. Mistä en saa kuulla? Valto Palmu! Palmu Valto! Palmuvalta. Tiedätkö niinku Jukka Palmu, mutta Valto! Aha. Ei vaan, sanoppa kun sä saat. Siis Valto! Sanot joku. Valto! Mitä? Mie vie sun jääkaapin, kun sie et tarvi sitä! Tarvii vittu. Epähän tarvii! Jääkaappi mihin. Mie vien sen pois! Menee sinun kotiin, vie sen pois! Kuka? Valto! Kuka yrittää viedä mun jääkaappi? Sano meille, että sitä voi viedä. Joo, kerro mulle, voinko mä vie sen? Mitä vittua? Saanko me vie unka jääkaappiin? Eikö se korkatin jääkaappia saa? No, saanko me vie metwurstit? Mitä? Metukat, tiedätkö? Ihaha! Nyt ei ymmärrä, tää uudet liikaa, niin ei kuulu. Ihaha! Tiedätkö? Saanko me vie metwurstit? Jääkurtti, kuka helvetti sä oot? Mie on Valto! Mikä? Valto! Auto? Valto! Palmu Valto! Mistä sä korkatin numero sait? Mie sai unkaltaa se! Unkolta? Unka anto numero, kun minulla oli liekit autossa! Unka anto numero, kun minulla oli liekit autossa, tiedätkö? Corollan kylässä! Mistä päin sä soitat? Rovaniemeltä! Eikö sä oo Rovaniemellä? Tää mennä tää everiksäin koko homma. Enkä veä! Kyllä vedät. Sinä veät! Mie soita serkulle ja me tullaan sinne! Eikö suhteen hae se jääkaappi, ei tässä muuta. Aivan mahtavaa! Mie tarvinkin sitä! Ihan vitun jeesei. No niin! Hyvä! Jääkaappi odottaa
No niin, mahtavaa. Okei, kiitos. Hei hei. Se oli ok. Ihan valtavia jääkaapin vittu.